No niin, ja myö lähdetään nyt tonne Heinolaan. Rontille lääkkeitä ja sitten Teija käy hakemassa Ranskan leipää ja mulla sitten se rautakanki. Niin hyvin pärjätään. Nyt kohti Heinolaa. Täältä pitäisi löytää kauppa jostain. Eikö osuuskaan pankki kelpaisi? Tuossa olisi kuule S-marketti. Mä ajan tähän parkkiin, niin se pääsee S-markettiin. Ranskan leivän hakuun. Toivottavasti siellä on kauhean jonotusut. Minkääpäs nyt niin. Näyttäkääpäs nyt se reipas askel. Katsotaan, kato, miten se menee. No ei se hirveän reippaa näytä. Katsotaanpa nyt, mitkä reippaasti täällä kävellään tuonne S-marketin suuntaan. Kyllä se aika reippaasti kävelee. Kyllä. Ihan on hyvä marssiaskel. Ja sitten lähdetään hakemaan Rontille vähän lääkettä. Lähdetään kattoon näitä meidän lintusia. Pelaks toi jo? Mennään tsiikaamaan, onko täällä nälkäisiä lintuja. Tämän elokuvan nimi on Teija ja Ranskan leipä. Näähän on tullut tänne jo. Kur kur. Kraa. Kraa. Katoko ne tomeen? Julle. Mikä tän nimi olis? Olis tää Julli? Eiku tää oli Julli, saatana. Julli. Mikä sun nimi on? Tää ei kyllä oikeesti puhu. Anna pian pala mulle. Ei noin isoa palaa. Mä menen syöttele kädestä. Älä syötä nyt. Yritä kädestä saada syötettyä. Kyllä tulee, hei. Äsken kiinnitä. Tää voi olla joku arempi kaveri. Siin on. Noin. Kato, täytyyhän kamulle antaa ruokaa. Kato, se lähti karkuun. Näet sä muut seuraa perässä. Mennä tähän vierekkäin, niin saadaan kuvattu. Älä heitä niille, anna kädestä syödä. Tossa. Ei edes yritystä. Ei sinä uskalla tulla. Kur kur. No ei se sitten uskalla. Tässä menee tämän kokoisessa leivässä niin koko päivä, jos aletaan niin kädestä syöttämään, kun ei kukaan tullut. Otetaan tänne tuohon lähelle. Hei. Nyt se vai saa. Ei kun täällä ei ole lokkeja, niin uskaltaa toi juttu. Niin. Hei, miksi se koko helvetti piiloo sen ison palan? Siellä se menee. Nyt sinne tuli variski. Kato nyt, jos se vie sen No se on kyllä vähän ikävä se varissa. Kato nyt, kun se lyllertää sille. Kuulitko se sano. Mitä? Näin ei varmaan saa antaa mitään. Ei. Tutte tänne. Kuulitko? No. Missä se iso pala muuten nymmenee?
Joks ne söi sen? Mä annan mulle piopalle. Otatko lisää? Otatko lisää? Tossa. Kato, heti hyökkäs kimppuun. Otatko lisää? Aika tuoretta. Toi on sen näköinen, että sillä on nälkä. Näetkö toi toista näykkäs perseestä? No. Annin varisteista. Tää on muuten rohkea otus. Ota siitä. Voi kun meilläkin olisi tuollaiset räpylät, niin me voitais uida paljon lujempaa. No se meni ja noin pariskunta toi akka lähti juoksemaan tuon nukon perään ja toi oli hätää kärsivä. Tää on niin arka, että sitä antaa. Hei, nyt sun juttelit. Niin, niin sanoin, että oli kolmas kerta. Voi möykkö. Kyllä se muuten ihan oikeesti varmaan jutteleekin jotain. Se sanoi jonkun sanan, mutta se ei just mölisit siinä. Ei sano. Tule. Jami, jami. Vituttaakohan sitä, kun se ei saa ranskista? Kato, no toi. Piti toista läskintää ne pyrstösuvasta kyllä. Oikeesti. Kato nyt tota. Nyt se saa lohdutuksessa leivä. Ei saa. Lohdutuksessa leivä. Kyllä. No ota. Kato, nää pitää oikein puolisen nää sorsat. Kato. Korppi helvettiin siinä. Olisi kiva, kun olisi oma lampi oman talon takana ja aamulla aina lähtisi ruokkimaan sorsat. Oliko hyvää? Anna pala. Tää selkeästi ottaa kädestä. Täällähän on kivempi käydä. Kato, tuu korppi vetä sieltä. Nyt se tulee sulla, että kato. Kyllä se on muuten taistelu kovaa. Korttuko sen vei sitten siitä? Kato. Tänne lujaa pääsee tommoset.
mittakoitus tuolla kauhaa kyykyskä. Nää vie suusta, saatana. Niin. Mulkut. Mm. Nyt se meni mun kulmat. Ajattelin, että sulla olis piivi just. Pehevä piivi suussa. Niin, tulee, Teija tulee ja vetää sen välistä. Tuntuisiko hyvällehän? Ai just kun oot saamassa siitä haukun, niin tulee Teija vielä vittu. Ei helvetti, ei tunnu kivalta. Onks loppu? Mihin tää sälli meni? Tuossa on toi on. Krak! Mikä? Mitä sulle kuuluu? Häh? Ei se enää juttele meille. Tuolla on tommonen iso kaveri. Pöllö. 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 Toinen pöllö. Täällä on tommonen iso kaveri. Aika hurjan näköinen. Siellähän on kaksi niitä. Enää on eri merkkiä. Missä se nyt oikeasti on tuolla? Katto. Antennit on suunnattu suhu. Seuraa. Oot. On muuten sen näköinen ilme, että katso tuota kameraa. Siis... Kyllä se muuten tarkkaa kattoo, mihin sä liikut. Kurkur! Kurkur! Ei ne meille juttele. Se oli viirupöllö, hei. Hei, kato mikä pöllö täällä. Tääkin kattelee meitä. Vasta valo on vähän vittumainen tässä kulmassa. Tästä saa sit hei ihan lähekuvaa. Nyt se menee varmaan karkuun. Tää näyttää nuorelta. Aika suloma. Moi. Semmonen kaveri. Vähän surullisen näköinen. Minusta se näytti vähän surulliselta. Mm. Sielläkin on bileet. Tonne voisi viedä ahvenia uiskentelemaan, niin ne kato, yrittäisi. Syöks toi muuten kalas, ne saa kiinni? Minä olen nähnyt kerran, kun varissa on veden pinnan päältä jonkun matan. Ei kai ne kaikki, mutta mun mielestä jotkut. Kato nyt, kun toi tuli tohon. Anna sille leipää. Ei oo. Ei oo. Ei sitä mistään pakko. Niin. Nyt on leivät loppu, saatana. Mikä ihme tää? Onks näitä selää? Se näkyttää samassa asunnossa viime kerralla. Ja samassa paikassa. Toi taitaa olla huijausta. Niin, mä oon samaa mieltä viimeksi huuleltuisiin. Hei, ihan kun pää vähän kääntyy. Ei vanhan se eläin. Jollahan se on eläin. Onkohan tää joku jäyhä jököttäjä? Tää on varmaan saanut viagraa. Ajan nyt jooko se siitä. Pääsenkö Pasi Viherho kuvaamaan tällaisen kestävän laitteen? Muovin kestävyys ominaisuuksia.
miten kestävät ovat muovit tällaisessa vehkeessä, kuinka turvallista kyytiä tällaisella saa. Mutta kiinnittäkääpä huomiota, kun tämä toveri tästä lähtee, niin minkälaisella aggressiivisuudella, ainakin jos edellinen risteys paikkansa piti, niin sama tyyli on varmastikin tässä. No ei, nyt se lähti aika rauhallisesti. No, kyllä, kun mennä se ajan perusteeseen. Niin, en tiedä. Mutta ei se hyvältä oppi. Niinpä, mutta siis... vähän ajatella, miten täällä ajellaan. Niin. Mennäänkö tälle mittarille? Mittari numero 2. Kato, kesä on taas. Laadukas luku. Mistä sä sen kesän? No, kato, miehän on ne sortsut. No niin. Kurkkuur. Ja sitten taas on ihan helvetisti vartti tankki ja vartti hullu liikenteessä. Tää on nyt meidän eka kerta. Niin. Ihan eka kerta. Miltä nyt tuntuu? Jännittää. Mistä tästä pitää ajaa saada? Tilaa tästä. Miksi tässä on 2 piton kaistaa? Ilmestynyt tilaa tästä. Tuolla palaa... Tähän on tullut tällaiset ohituskaistat, saatana. Moi, moi. Hei, hei! 10 € juustoa. Teet paljon muuta? Ei muuta. 10 € luksuksi. Kiitos! Eikö se ole kuule ihanaa siis? Aattele, tää tuntuu niin hyvältä. Mihin vittuu tää nyt peruttaa? Mitä tää täällä tekee? Häh? Oliks se luukku 1 vai 2? Oliks tää oikee luukku? Joo, aina ensimmäinen luukku. Sieltäks tulee, ai tässä on niinku rahastuspiste. Eli tää on niinku vähän niinku semmonen vero. Nyt voidaan lähteä nauttimaan sit tänne. Mennään tänne luukulle. Tämähän alkaa olla niinku Venäjä-meininki, että kaalisoppa jonoo ja näin poispäin. Tos on sulle kuitti. Juustohampurilainen. Joo, kiitos. Kiitos samoin. Olipa ihana eka kerta. Mitä ruisleipää ja omenataskuja? Oliko se nyt jotenkin jäänyt koukkuun? Häh? Omenataskuja. Niin. Onks nyt jotenkin naksahtanut? Niin, niin. Niin mä tein. Mä oon kaiken pahan alku ja juuri. Pitäisikö meidän mennä kuitenkin tänne puolelle? Tää vois olla niinku se myymälä sisäänosasta ja tosta sitten tullaan ulos. Mä tiedän. Ai, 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 ai. Voisitko vastata monta? Monta. Mikä on monta? No, siis yleisesti ottaen se voi olla enemmän kuin 2. 4. Mutta se voi olla myös 8. Monta. Monta on enemmän kuin 2. Oot sä nyt jotenkin vähän ruvennut ahnehtia tässä? Ei tarvi joka päivä tätä saatanaa. Luuletko, että ne säilyy meillä jotenkin pitkään? 6, 3 per 4. Sitä mä just mietin, että luuletko, että ne säilyy meillä? 4. Nam nam. Mitä siellä nyt on? Kirkastuiko valo? Missä? Tässä. Kirkastuko valot? Vilkahtiko vai? Ei ne mitään vilkahtanut.
Mä koitan yrittää vilauttaa. Hei, ne vilahti.